mieli on niinku tosi ahdistunut ja sit kun minä ahdistun, niin sit minä vaan niinku oon sohvalla ja niinku vaan siinä niinku ahdistuskuplassa. Mulla menee toimintakyky täysin. Omien sanojen mukaan jumiminen aiheuttaa haasteita kotona ja sä toivoisit siihen jotain työkaluja tai tapoja niin kuin handlätä sen kanssa. Joo, kyllä. Kertoisitko sä vähän lisää siitä? No voi olla, että jumin niinku puhelimelle moneksi tuntia enkä saa siinä mitään aikaiseksi. Tai sit vaan ihan niinku katon seinää ja jumin. Ja se semmonen, että ei saa niinku mistään kiinni. Ja se aiheuttaa sit ahdistusta, kun ei saa tehtyä niinku mitään. Ja sit vaan niinku tuntuu, että pyörii siellä niinku kotona. Et töissähän me saan aikaiseksi, koska siellä on ne tietyt tehtävät, mitkä sun pitää tehdä. Ja that's it, kun sen määrää. Mut sit kun kotona, niin mulla ei ole semmoista se ohjaaminen, niinku oman toiminnan ohjaaminen, niin se on semmoinen, niinku, että kaiken näköisiä erilaisia lääkityksiä on minulla ja on kokeiltu, mutta tuntuu, että ei niistä niinku saa sitä potkua. Joo. Ymmärrätkö mä oikein, että sulla on kokeiltu siis niinku ADHD-lääkitystä? Joo, mulla on ollut ADHD-lääkitys nyt 13 vuotta. Joo. Mulla on ollut metylifenidaatti koko ajan. Joo. Ja tuntuu, että se ei nosta sitä toiminnan ohjausta niin tarpeeksi. Sitten nyt on mulla oli aikaisemmin Voxra, mutta se vaihdettiin nyt Brintelliksi. Joo. Just. Että kun sitten se ADHD-lääke ja sitten se, että ei saa mitään aikaiseksi, niin ne aiheuttaa niin paljon sitten semmoista ahdistusta, niin sitten se Brintellix on sen takia, että se ahdistus olisi pienempi, että sitten pystyisi niinku tekemään. Joo, ymmärrän. Eli tavallaan sit se tekemättömyys tuottaa ahdistusta ja sitten sitä ahdistusta lääkitään sit näillä. Niin. No, mainitsit Voxra ja mä nyt Brintelliksi taisi olla toinen, mistä sä puhuit. Mitä kaikkea sä oot tähän mennessä kokeillut tämän asian ratkomiseksi? No, erilaisia listoja ja kalenterointia. Et ainut mitä minä saan niinku aikaiseksi on semmoiseksi niinku sovitut niinku nämä harrastukset ja töihin menot. Ja sitten vaikka niinku ne on niinku kalenteroituja, mutta sitten taas minä en saa kalenteroitua sitä, mitä pitäisi tehdä siellä kotona. Eli, että minä olen tehnyt listoja olen tehnyt, että mitä niinku siellä pitäisi tehdä, mutta ei ne niinku, me saan tehty sen lista ja sitten se häviää jonnekin. Ja... Oot sä niin sulla on siis, ymmärrätkö mä oikein, että sulla on niin kuin semmoinen paperikalenteri käytössä vai niin kuin noita työ- ja harrastusasioita varten? Okei, joo, yes. Ja, täällä on mun kaikki. No niin, siellä on. Mutta sä oot kumminkin saanut niin kun kalenterin toimimaan, tai sillä lailla, että sä oot laittanut sinne asioita, koska monillahan se jää ihan täysin tyhjäksi, mutta sulla ei ole jäänyt tyhjäksi. Ei jää tyhjäksi, me on kalenteria käyttänyt 5 vuotta. Joo. Koko ajan. Sama A5, tämmönen paperikalenteri. Ja tää on mun raamattu, mie kuulen tän mukana, tää on aina mukana. Mua ahdistaa, jos on jossain muualla paikassa ja mie tiedän siitä, mitä mun pitää tehdä ja milloin pitää tehdä. Ja se on tosi tärkeä. Kyllä. Mä kun mä siis ymmärsinkö mä oikein, että siis et sä tavallaan laitat työasiat kalenteriin, sit sä laitat harrastusasiat kalenteriin, mut sit laitatko sä siis nämä omat prokkikset kans, tai mitä sun olisi määrä kotona tehdä, laitatko ne kans sinne kalenteriin? En laita siihen kalenteriin ollenkaan, koska nehän ei ole semmosia niinku
aikataulutettuja. Et sit mulla on tämmönen toinen keltainen vihko, missä on niinku kaiken näköisiä töitä, mutta kun niille ei ole mitään aikataulua, niin eihän ne tule tehtyä. Niin. Tavallaan jos on aikapainetta, niin sit ne vähän niinku jää. Joo. Niin. Ymmärrän. Joo. Et eihän niitä niinku kotitöitä ja tämmösiä niinku pyykkien laittamista ja kirpputorin laittamiseen ja oikeastaan remonttejakaan, niin ei niitä tule laitettua tonne kalentereihin, mutta ne on taas sit semmosia juttuja, mitkä niinku keskeneräisenä haittaa sitä arkea siellä. Onko sä joskus kokeillut laittaa niitä askareita kalenteriin? Jos mietitään vaikka noin niinku pyykkien laittaminen, pyykkien peseminen, niin oot sä laittanut koskaan, että ensi viikon keskiviikkona sä peset pyykit kello 16? En. Okay. Me on ollut semmosessa ADHD-arki semmosessa ryhmässä, itse tai on ylläpitojakin siellä, mutta mä en ole ikinä vienyt sitä itselleni siihen arkeen. Et en ole semmoisen niinku itteeni ehdollistanut. Joo. Miten siis tää on oikeastaan aika mielenkiintoinen filosofinen niinku mun mielestä kauhean mielenkiintoinen kuulunen juttu, että jotenkin tää nyt kuulostaa vähän raflaavalta, lupaa, että et suutu, mutta että jotenkin ne työt, mitä sä oot luvannut tehdä muille, niin niitä sä jotenkin kohtelet paljon arvostavammin kuin niitä, mitä tavallaan sit ehkä, mitä kotona, onko sulla perhettä muuta? On. Joo. Niin, että tavallaan se, että sit se, tämähän on hirveän yleistä, mut sieltä tavallaan sillain, että sit ehkä tavallaan ne perheen projektit, jos tämmöset kotityöt vois semmosiksi määritellä, niin ne sit ehkä jää vähän niinku sellainen omalle painolle. Niin, joo. No mä niin kun jatketaan tällä vähän tällä akselilla. Jos niin kun, mitä sä kuvittelisit, että susta tuntuisi, jos sä niin kun, kuvitellaan nyt, että mikä on sun murheen kryynipuhde? Siis semmonen, mitä sä vihaat kaikista eniten. Pyykkien laittaminen niinku paikalleen. Niin, pyykkien ripusta. Meinaatko sä niinku, tavallaan sit kun ne on kuivunut, niin sit sä laitat ne kaappiin? Joo. Ymmärrän. Sitten myös se märkänä ripustaminen. Ja sitten toi niinku, ylipäätään niinku, meillä on hirveästi esimerkiksi lasten leluja, koska mä en vaan pääse niistä eroon. Mä saan niinku lonittua niitä, että kun mun vastuullahan se on hommata 4-vuotiaan rikkinäisistä tavaroista eroon, mutta mä en pääse niistä eroon. Ja sitten mä maalasin puoliksi yhden seinän ja sitten se kesken. Mulla on kaikki niinku kesken. Joo. Tämähän, se mistä sä puhut, niin näähän on hyvin niin kuin normaaleja ADHD-asioita, että et projektit vähän jää ja näin, että ymmärrän täysin valitettavasti myös kokemuksen rintaäänellä, että nämä turhauttaa, nämä saattaa jopa vähän hävettää ja näin, mutta sillä mä vaan halusin tässä kohtaa sanoa, että sä et oo tämän asian kanssa yksin, että sen verran mitä mä oon ihmisten kanssa ollut tekemisissä, ADHD-ihmisten kanssa tekemisissä, niin varsinkin kun puhutaan just pyykkien ripustamisesta ja niiden laittamisesta kaappiin, niin se on aika universaali niin kuin murheenkryyni aika monellekin meistä.
Miten se niin kun, tai siis huomaatko sä itse, jos mietitään nyt vaikka, otetaan nyt vaikka just toi pyykkien ripustaminen. Ja otetaan siihen kylkeen vaikka, että sä oot luvannut tehdä jonkun projektin, jonkun vähemmän mieluisan projektin töissä. Niin miten, pystytkö sä sanottaan yhtään, että miten ne niin kun, tuntuuko ne susta jotenkin eri lailla? Musta tuntuu, että me voin jättää kotona sen asian tekemättä, mutta töissä en. Sitten me voi vaikka pestä ne pyykit uusiksi, kun me ei jaksanut sillä levittää niitä. Kyllä. Eli ymmärränkö, että se tavallaan se seuraamusten puute on ehkä enempi se, mikä niinku sit loput motivoi sua kaikista eniten tekemään asioita. Joo, kyllä. Ja sitten kun näistä seuraamuksista, kun minähän pystyn asumaan keskeneräisyydessä, mutta minä en haluaisi, että mun perheen tarvii. Niin niistä seurauksista, mitä minä jätän kotona tekemättä, niin mun perhe kärsii nyt siitä, että huoneet ei valmistu ja eteisessä keittiön kaapit ei kokoonnu ja onhan siellä hajoaa. Niin sitten töissä minä kärsin itse se seuraamuksen, mutta sitten kotona taas muut. Koska kyllä minä voin kyllä mulla on tosi paljon vaatteita, niin kyllä mulle löytyy vaatteet, mutta ehkä jollekin ei löydy sukkia, kun mietän ne asiat tekemättä. Joo, niin että tavallaan, että kuuleeko mä sua oikein, että sit tavallaan näissä töissä, niin kun, töissä tekemättömistä asioista sä koet suoraan sen jonkin sortin rangaistuksen, mutta sitten niin kun sä menet kotiin, niin sä et itse koe sitä rangaistusta, vaan ne on ne sun niin kun lähipiiri, joka kokee sen rangaistuksen. Joo, kyllä. Ja sitten kyllä mulla jää painamaan sitten, niin kuin koko ajanhan mua painaa se, että joku asia on siellä kesken tai eteinen on niin sotkunen, että siinä nilkka taittuu. Että koko ajanhan me niin kuin sitä kuitenkin poden, mutta sitten se on eri asia sitten niin kuin olla vastuussa niin kuin töissä jostain asiasta kuin sitten, tai ainakin se tuntuu. Toki mulle pitäisi olla toi koti niin kuin tärkein, mutta ja sitten se, että kun me koko ajan poden sitä huonoa omaa tuntoa, minä on tosi ahdistunut siitä, niin sitten minä en saa senkään enempää aikaiseksi, koska mun mieli on niin kuin tosi ahdistunut. Ja sitten kun minä ahdistun, niin sitten minä vaan niin kuin olen sohvalla ja niin kuin vaan siinä niin kuin ahdistuskuplassa. Mulla menee toimintakyky täysin. Vaikka oikea ratkaisu oli sitten, että tekisin niitä asioita, mutta se ahdistus on niin voimakas, missä tehty niitä. Joo, mä saan hyvin kiinni tosta, että ne ei tuu semmosena niin kuin sanotaanko, sano nyt myös, mä menen ihan vihkoon, mutta se mitä mä kuulen, niin jotenkin se pelko siitä, että joku projekti esimerkiksi töissä jää tekemättä, niin se pelko on paljon voimakkaampi. Se on niinku tavallaan sillain niinku vahvempi, mutta sitten taas tavallaan nämä kotihommat, että niissä on sitä pelkoa, mutta se tulee vähän niinku hitaammin. Että se vähän niinku se ei tule sillä hetkellä, vaan sitten se on vähän ehkä tämmönen kasvava käyrä. Et niitä seuraamuksia ei heti tunne, mutta sitten tavallaan kun sitä heti tunne, niin sitten sen antaa vähän niinku olla ja sitten se vähän niinku on vähän niinku rapupadassa. Et sä et huomaa sitä tavallaan nousuu ennen kuin sä oot just siinä tilanteessa, että sit sua ahdistaa se juttu tosi paljon ja sit kun on ehkä muutama muukin asia, mikä on päätynyt vähän niinku tällaiseen pisteeseen, niin sit tulee ehkä semmonen analyysi-paralyysi, että sä et vaan saa niinku mistään kiinni ja sit sä just niinku meet vaikka niinku just makaan sohvalle niinku sä sanoit. Jep, joo, kyllä. Joo. Mitä onks te puhunut tästä asiasta sun esimerkiksi sun kumppanin kanssa? On. Millaisia keskusteluja teillä on ollut siitä?
No, kun mie poden huonoa omatuntoa, niin hän sanoo, että kyllähän hänkin on tästä asiasta vastuusta tässä kodista, että älä ajattele, että se olisi vaan niin kuin sun vika. Ja sitten niin kuin lohduttelee, että meillä on ollut tosi kiireistä. Ja kyllähän se tekee yhdessä, jos minä sanon, että sehän auttaa tosi paljon, että tehdään yhdessä. Mutta sitten taas kun on sitä hommaa niin paljon ja niitä asioita ei ole silleen kalenteroitu, niin sitten ne jää kaikkien jalkoihin. Ja sitten kun meillä on monta lasta ja kaikki on melkein teinejä, niin sitten se arjen pyöritys vie ihan hirveästi siitä. Ruoka, rytmit, nukkumaan meno, peliajan rajoittaminen, ne vie tosi paljon siitä, että ei ole sitä aikaa, milloin niinku niihin minun ongelmiin panostetaan ja saadaan tota asiaa niinku eteenpäin. Niin, ymmärräks mä niin oikein, että kun teilläkin on kumminkin semmoinen kiireinen lapsiarki ja näin, että sit tavallaan ne isoimmat resurssit menee siihen päivittäiseen pyöritykseen. Justiinsa, että ketään ei ole koneella määräänsä pidempään ja että kaikki pääsee niihin paikkoihin, kun on määrä päästä. Että sit tavallaan tämmöiset projektit siellä kotona, mitkä ei ole välttämättä niin, sanotaanko akuutteja, niin sit ne jää vähän niin kuin sit taustalle. Tällaiseksi tehdään, kun keretään kautta jaksetaan kautta jotain. Kyllä. No onko sulla... Ja sitten ne, niin, sano vaan. Ne jää, kun sitä ei ole. Kun sitten ne jää, kun sit sitä aikaa ei silleen, niin kun sitä oikeasti ole ylimääräistä, niin siellä ne on jaloissa. Kyllä. Mutta sä oot kumminkin niin kuin, kuulenko mä sun puhetta oikein siinä mielessä, että sä oot kumminkin niin kuin, te ootte saanut kumppanin kanssa niin kuin sen arjen rullaamaan muuten oikein hyvin. Että lapsilla on sillä hyvä olla ja lapset pääsee paikkoihin ja niin edelleen, että ehkä tämmöiset ei niin kiireelliset asiat on niin kuin vaan ehkä se niin kuin juttu, että muuten se homma toimii ihan hyvin. Joo, kyllä ymmärrät oikein. Ja sitten mikä on tosi iso siinä, että mun kumppani ei ole silleen syyllistävä mua kohtaan, että mie ainoastaan syyllistyn ja ahdistun ja syyllistän itteeni, että kumppani yrittää mieluummin ehkä rauhoitella siinä asiassa, että se on tosi tärkeää tässä ja me kyllä pyöritän toi lasten niin kuin arki silleen. Mutta sitten taas mikä siellä häiritsee on se, että keittiössä on esimerkiksi tällä hetkellä joku 5 kirpputorikassia nurkassa ja mä vaan saa ikinä aikaiseksi tehtyä niille mitään. Kukat odottaa, että ne laitettaisiin, siellä on läjää multaa. että kaikki lapsilla on, mutta sitten taas, että joutuu välillä vähän väistelemään siellä kotona, mikä taas sitten mua ahdistaa hirveästi. Että jos joku meinaa kaatua johonkin kassin naruun ja sitä ei välttämättä haittaa, se ei edes huomaa sitä ja minä ahdistun siitä. Niin, ymmärränkö mä oikein, että jos nyt kuvitellaan näin, että tässä tapaamisessa olisi nyt sun kumppani ja sun lapset, niin sun lapset olisi sillain, että niitä ei tää tilanne oikeastaan niin paljon haittaa, että se on ainoastaan sää, ketä tää asia haittaa? No mun oma lapsi, nyt teiniässä oleva, niin se sanoi yhdestä lipastosta, että se on vähän sen liikaa ove eessä, mutta kyllä minä uskoisin, että tilanne on just silleen, että se muu perhe ymmärtää sen. Ja niin kuin just yksikin lapsi sanoi, että meillä ei ole säilytystilaa, että meiltä puuttuu esimerkiksi lämminvarasta kokonaan, se on rakenteilla, niin niiltä tulee se ymmärrys ja kumppanilta erityisesti, koska mulla on tosi monta rautaa tulessa, mutta sitten minä olen se, joka itteni niinku veijän kiepille ja aiheuta ahdistuksen. Ja se ei auta sitä yhtään, että me saa sijoittaa aikaiseksi, että me tarvitsin sen kevyen olon, mistä me voin tehdä ja lopettaa sen syyttämisen, mutta kun me näen joka paikassa kaikki minun omat virheet ja mitkä on jäänyt kesken, niin sit mie en saa sitä siellä. Ootko sä varma, että se kevyt olo on se, mitä sä tarvit tähän? Koska... En ruoska varmaan. Tiedätkö, kun mä olin nyt 4 päivää mun siskolla ja sitten me katsoin sitä kotia ja se oli niinku
sillä on ollut vaan aikaa ja se oli niin paljon kaikkea laittuna. Mulla oli semmoinen inspiroitunut olo, että ei vitsi, että kun mä pääsen kotiin, niin mietin sitä ja tätä ja tota. Ja sit mä menen sinne kotiin ja se on kuin harakan pesä ja joopa joo. Joo. Mä ymmärrän tosi, niin kun saan kiinni tosta sun niin kun ajatuksesta ja sit kun on tavallaan saa just etäisyyttä asioihin, esimerkiksi kun sä oot siellä siskon luona ollut ja sä näet tavallaan mitä se elämä voisi olla. Ja sit sä inspiroidut siitä ja sit sä tavallaan kirjoitat ehkä tämmösen voimafantasia-tarinan itsestäsi, että sä meet suurin piirtein hyppäät ikkunasta sisään ja sit laitat semmoisella taikasauvalla kaiken kuntoon ja sit kun sä meet sinne ja sit se onkin vähän, ehkä sun kropassa ei olekaan niin supervoima fiilis sillä hetkellä, niin sit se ehkä vähän niinku jää niinku ehkä niinku semmoisen ajatuksen tasolle enempi. Se mitä mä kuulen on se, että sä oot et se rauha ei ehkä ole se vastaus, vaan koska sä oot niinku myös töissä ja harrastuksissa se on se paine, mikä saa sut tekemään asioita. Toinen juttu, mikä mulle ehkä tossa sun jutus on se itsensä vertailu. Et niinku, sun kumppanilla ei ole suurta ongelmaa. Sun lapsilla ei ole suurta ongelmaa. Et se, ketä sen tavallaan, se suurin, se mikä tavallaan vaatii sulta on se sun sisäinen syyttäjä tietyllä tavalla, joka vertailee itteensä muihin, että esimerkiksi just, että se, kun sä kerroit ton, että kävit siskolla, ja sit sä vertaat ittees, että ei vitsi, siskolla on tollaa ja tollaa ja tollaa ja mulla on kotona tällä ja tällä, niin ehkä sulla on joku tämmönen. No joo, voisin vähän kysyä sitä, millainen perhe teillä on ollut? Niin kun, en nyt sano tätä sun nykyistä perhettä, vaan tavallaan se, missä sä ja sun sisko ootte ollut lapsia. No siis, mut on niin kun huostaan otettu siitä perheestä, missä sisko on asunut, että silloin kun minä ja veli oltiin nuoria, niin meidät huostaan otettiin. Minä olen asunut minun mummon luona koko elämäni, niin kuin 5-vuotiaasta lähtien. Ja mun sisko on asunut siellä mun äitin luona, että me ollaan asuttu eri paikoissa. Okei. Okay. Että mun niinku semmoinen lapsuuden koti on mun mummola, missä on asunut mun täti myös ja välillä myös muita sukulaisia. Miten miten teidän miten sä näet, että se on vaikuttanut teihin, vaikka suhun ja sun siskoon? No meillä on tosi hyvät välit, ainakin mun ja siskon välit, niin ne on tosi lämpimät ja noi lapsuuden asiathan nehän on vaikuttanut tosi paljon, että me ollaan aika traumatisoituja lapsia, että kyllähän ne siellä vaikuttaa tosi paljon ja sitten varmaan se, mikä mulla eniten tuosta taustasta vaikuttaa, se, että kun minä olen niin sanotusti pelastunut silleen, että sieltä päihdemaailmasta, mistä musta on pelastettu, niin sitten mä oon saanut uuden mahdollisuuden siellä mummolassa. Niin sitten mulla on hirveät paineet siitä, että mun pitää olla sen arvoinen, että mä oon saanut niin hyvät lähtökohdat, että mulla on tosi hyvät lähtökohdat. Niin oikeastaan aina tuntenut siitä painetta, että en saa olla niinku pettymys. Niin sit se varmaan koko ajan kaikista pahimpana niinku sitten itselle, että itsellenihän minä olisin pettymys. Että musta tuntuu, että kun minä en ole päihteiden käyttäjä enkä tuolla rappiolla, niin musta tuntuu, että niinku mummolle se on kaikista paras. Että enhän minä sille pettymys ole, vaikka mun kotona onkin vähän sotkusta. Kyllä. Mutta se paine siitä, että mun on oltava sen arvoinen, että muhun on käytetty niin paljon. Että huostaanottoprosessi, sitten se, että on ollut huoltajuuskiistat ja sitten mummo on kuitenkin ottanut mut 50-vuotiaana luokseen ja kasvattanut mut niin kuin 13 vuotta. Niin muhun on käytetty tosi paljon, sukulaisetkin on mua aina hoitanut, niin kaikki on niin kuin käyttänyt tosi paljon aikaa ja rahaa ja huolehtimisuutta ja rakkautta muhun, niin mun täytyy olla niinku paras versio ihmisestä, mitä on. Ja se on varmaan aina ollut.
Joo, eli tavallaan, koska kuulenko mä sua oikein, että tavallaan, koska sä oot saanut, kuten sanoit, niin just uuden mahdollisuuden ja oot saanut niin kuin tällaiset niin kuin lähtökohdat, niin jotenkin, että sun täytyy lunastaa ne odotukset siitä, että sä oot saanut tämmöiset mahdollisuudet, niin sit se tavallaan, että sit sun pitää niin kuin jotenkin olla näiden mahdollisuuksien arvoinen. Joo. Just näin. Joo. Joo. No minkä ikäisenä sulla on todettu ADHD? Tai siis, onko tästä kauan aikaa, kun sulla on todettu ADHD? 21-vuotiaana ja on nyt 34. Joo. Ja sitähän epäiltiin aina. Mulla oli niitä tietenkin, kun ADHD on synnynnäinen. Mulla oli niitä käytöshäiriöitä tosi paljon, mutta ne laitettiin aina lapsuuden traumojen piikkiin. Että ne vaan sanoo, että ne on niin traumatisoitunut, että siitä johtuu kaikki ne ongelmat. Kyllä, kyllä. Että tavallaan... Ja sitten aikuisieltä... Sano vaan. Niin sitten aikuisiellä lähdin itse sitten sitä tutkituttamaan, että pakko olla niin kuin jotain. Ja niin. Ja sä lähdit tutkituttaa ja porukka oli sitä mieltä, että sulla on ADHD. Joo, ei siinä ollut. Niin. Ei siinä ollut kahta sanaa, että niin sitä aikaisemmin olin saanut myös masennusdiagnooseja ja ahdistuneisuushäiriödiagnooseja ja tämmöisiä. Mutta kyllä se niin kuin masennusdiagnoosi on silleen, että se on ollut sitä ADHD-oireilua, että ei ne lääkkeet ole koskaan niin kuin toiminut. Et sitten vasta aikuisella joskus 26-vuotiaana sain sitten keskivaikean masennuksen sen diagnoosin ja silloin annettiin se Voxra-lääkitys, niin se auttoi myös niihin, mutta ei mulla nyt tällä hetkellä ole mitään. Joo. Mutta silloin musta tuntuu, että kun mulle vaan silloin nuorena niitä masennuslääkkeitä annettiin ja sanottiin, että mä oon masentunut, ja sitten kun musta tuntuu, että ne ei toimi ja että kun mä en ole masentunut, mutta kun sitten tietynlaiset ADHD-oireet niin kuin on masennuksen tyyppisiä, niin kuin nytkin mulla toi ahdistus, että sit voi, niin kuin, jos ei tiedä, niin sitten voi ajatella, että no se on masennusta, mutta kun se ei ole, koska ja se nopea vaihtelu siinä tekee sen, että se on ADHD-oireilua, koska siis eihän mä niinku, en mä alakuloinen. Se on vaan niinku semmoinen erilainen tilanne. Ja sitten taas toi samassa ajassa mä oon tosi iloinen kaikesta. Ja sitten taas samassa ajassa tosi ahdistunut. Ja sitten taas masentunut mieli ei pysty olemaan niinku sitä, että se on niinku vaan sitä alakuloinen. Toi sun kertomus on hyvin voimakkaasti samastuttava, koska tosi monella ADHD-ihmisellä ennen kuin ne saa sen diagnoosin on just tää määrittämätön ahdistus ja masennus homma menos ja et kunnes sit niinku mennään tähän, että on tosi hyvä, että sä oot jaksanut kahlata sen homman läpi. Ei ole varmasti ollut helppoa, mutta et kumminkin, että sä oot jaksanut, koska diagnoosin saaminen ei ole ihan helppoa hommaa, varsinkaan ADHD-diagnoosin saaminen, niin että sulla on ollut voimia kumminkin niin kuin jatkaa sitä työstöä ja vastausten etsimistä. No silloin kun, siitähän on jo 13 vuotta, niin silloin musta tuntuu, että se oli mulle tosi semmoinen easy. Ja sitten, siis kun silloin asiat oli tosi eri tavalla, että sitten kun minä sain diagnoosin, niin minä sain heti siis kotikuntoutuksen. Kotikuntoutusryhmä ne tuli käymään kotona ja sitä asiaa niin kuin siellä käytiin ja sitten niitä kotijuttuja tehtiin yhdessä ja otettiin niin kuin erilaisia
toimintatapoja niihin. Kyllähän minä ADHDn kanssa ja näiden asioiden kanssa pärjäsin ennen lasta. Musta tuntuu, että sitten, että koti pysyi siistinä jne. Mutta sitten se lapsihomma räjäytti kaiken, niin sitten minä sain kotikuntoutusta silloin aluksi. Ja kaiken maailman mindfulness-kurssit ja kaikki. Ja silloin oli oikeasti asiat tosi hyvin näiden diagnoosien ja diagnosoitujen suhteen, että nyt tähän se on tosi eri tavalla. Että ei ole tämmöistä, mitä minä olen silloin saanut. Mutta sitten sen takia, miksi minä tulin nyt tähänkin, niin musta tuntuu, että ne avut oli sopivia siihen hetkeen, että minä tarvitsen nyt niinku uusia niinku palasia niinku tähän hetkeen, tähän elämäntilanteeseen. Et silloin se toimi, mutta nyt toimii joku muu. Ja Niin, sitten kyllä. sitä niinku yhdessä lähdetään kaivamaan, että mikä se toimii sitten nyt tässä tilanteessa. Kyllä. Niin kun, ymmärräks mä oikein, että just tää, nämä kotikäynnit ja muut tuli tavallaan niin kun lapsen yhteydessä? Joo, sitten Joo. me sain diagnoosin raskaana ollessani oikeastaan sit niinku sen jälkeen vasta, kun me olin lopettanut imetyksen ja näin, niin aloitettiin lääkitykset ja tommoset, että sitten lähdettiin niinku panostamaan sitä ADHD-puolta silloin, mutta siis se oli tosi lyhytaikainen se kuntoutus ja sitten se loppukin heti sit sen jälkeen, että sitten loppumäärärahat, niin kuin nyt on kaikki muutkin loppunut. Että, Niin, mutta kyllä. Joo. No, ainakin näiden meidän keskusteluiden perusteella, kyllä me pystytään sulle semmosia työkaluja päästään kohta puoliin miettimäänkin, mutta sen verran mitä mä tähän saakka nyt mitä ollaan keskusteltu, niin tää nyt voi mennä vähän toiston puolelle, mutta kuitenkin ensimmäinen asia on, että mä oon kuulevinani sen, että ehkä se siis tää just se, mitä sä tossa aiemmin mainitsit siitä, että sun täytyy lunastaa se jotenkin se sun et sun tarvii niin kun olla sen avun arvoinen, mitä sä oot saanut. Et se on tässä ehkä semmonen juttu, mikä niin kun varmaan tuottaa sulle sitä niin kun semmoista painetta kotona, koska tää on villi spekulaatio, mutta jos ei sulla olisi tällaista taakkaa, niin yksi olisi, ainakin olisi se, että se sohvalla makaaminen ei tuntuisi niin pahalta kuin miltä se nyt tuntuu. niin. Ja olisi täysin eri asia, jos sun kumppani olisi sanonut, että nyt täytyy tähän joku ratkaisu olla. Tai sun lapset olisi ollut sillä, että nyt tähän täytyy joku ratkaisu olla. Mutta ilmeisesti niin ei ole, vaan ehkä jopa ihan, niin kuin, ei nyt päinvastoin, mutta kuitenkin niin kuin enempi siihen päätyy, että kaikki sun kotona on tosi tyytyväisiä sun toimintaa. Jos ei se nyt ole mitään niin kuin 10, niin se on ainakin siinä kasin paikkeilla anyway. Et tavallaan kaikki sun kotona vaikuttaa ainakin olevan niin kuin sillain arkisen tyytyväisiä omaan elämäänsä. Niin kuin, ja tämän asian suhteen. Ja yksi juttu, ja sit kolmas asia, mikä mä kuulen tästä on se, että sä oot vähän ahne. Ja mä kerron sulle seuraavaksi, miksi mä sanon sulle näin. Koska ahneushan on aika voimakas väite, mut se, että mä huomaan, että mä oon kuullut tästä sun kertomuksesta vähän tämmöisen kaikki tai ei mitään ajattelun. Et joko sä hoidat kaiken, tai sit sä et hoida yhtään mitään.
Joo. Ja se on ehkä tavallaan se juttu, mitä kautta meidän olisi hyvä lähteä nyt tätä tilannetta purkamaan. Toi purkaminen kuulostaa dramaattiselta, mutta paremman sanan niin kuin puutteessa käytän nyt sitä, että mun mielestä se olisi nyt ensimmäinen asia, että sä nyt vaikka, sä puhuit, eikö se ole keltainen paperi? Se, mihin sä oot vaan listannut kaikki sun prokkikset, millä ei ole aikarajaa. Joo. Niin tavallaan, että onko sulla aikaa tämän tapaamisen jälkeen tehdä tätä työstöä? Vai tarvitsetko sun olla? Noniin. Niin tavallaan tämän tapaamisen jälkeen niin laitat siihen keltaiseen lappuun kaikki jutut, mitkä kaikki ne tekemättömät jutut, mitkä sua ahdistaa siellä kotona. Ja niin kuin laitat ne ranskalaisiin viivoin justiinsa, että just se seinä ja just ne pyykit ja tiiäksä, ja sit vielä tiiäksä sillain, että ne pyykit ei ole vaan yksi iso juttu, vaan on se pyykin laittaminen koneeseen, pyykin ripustaminen, kuivien pyykkien laittaminen kaappiin. Tiedätkö että sä et niinku ota niitä isoja semmosia möttejä, vaan sä laitat ne niin pieniin, tiedätkö sillain, koska ne on kaikki vaatii resursseja, niin että sä et kohtele niitä niin kuin, että ne olisi joku yksi iso juttu, vaan koska sä puhut selkeästi niistä 3 eri asiana, niin mun mielestä se on tärkeä. Mut sit kun sä oot tavallaan saanut ihan sun sydämen tyhjäksi, sillä lailla, että kaikki mikä niin kuin tavallaan tarvitsisi hoitaa, niin sä katot sieltä ne asiat, mitkä sulle on niin kuin oikeesti tärkeitä. Tavallaan, tiedätkö, että mitkä on semmosia, mitkä sua niin kuin, kun sä luet niitä, niin mitkä sua ahdistaa kaikista eniten. Okei? Okay? Joo. Ja sit sä alleviivaat ne. Ja jonka jälkeen sä voit ottaa voit numeroida ne 1, 2, 3 ja 4. Ja sit sä voit ruveta pohtimaan, että miten mä saisin tämän ykkösasian kalenteriin. Missä hetkessä, että onko se keskiviikkona 5:30, kun sä aloitat tämän projektin. Ja et laita niitä kaikkia sinne nyt kerralla, vaan laitat niinku nyt ainakin yhden. Ja se tavallaan, sit kun sä oot yhden sinne kalenteriin saanut ja sen yhden noudatettu, niin mun puolesta niin kun se tehtävä on suoritettu. Meillä on tässä jonkun verran aikaa vielä. Haluaisitko sä nyt mun kanssa alkaa tekemään sitä listaa niistä asioista, mitkä siellä kotona nyt on kesken? Joo. Yes. Kerro mulle vähän, mitä sä kirjoitat sinne. Kirjoitan tänne, että huoneen seinä. Yes. Huoneen seinä. Ja se näytät, että pilkku maalaa. Joo. Joo. Nämäkin on tosi hankalia, että kun tässä nyt huomaan, että mikä asia mua tässä nyt niin kuin ahdistaa. Ahdistaa se, että se viimeksi käytetty tela on ollut nyt siellä bussissa. Mä en tiedä yhtään, mitä siellä on. Ja se maali oli vähän huonoa. Ja sitten, että löydänköhän me nopeasti vaatteet, mitä me voin käyttää siinä maalauksessa. Mut joo. Onko, nyt mä kysyn, onko nää vaateasia, onko tää nyt jotain, mikä liittyy siihen pyykkäämiseen? No ei, vaan kun mulla on tosi paljon aistiyliherkkyyksiä, niin kuin tuntemisen ja kuulemisen ja kaiken tälle sääntöjen suhteen, niin mulla täytyy olla aina vaatteet semmoiset niin kuin aina tiettyyn mielialaan. Et joskus minä käytän tosi kireitä, no harvemmin tosi löysiä. Niin sitten kun pitäisi löytyä semmoiset mielialaan sopivat vaatteet, millä voi myös maalata, kun ei kaikilla voi maalata. Niin se on ihan vitun vaikea homma. Ja sitten kun
kun se alkaa tuntua semmoiselta niinku liian isolta kuin mitä se on kokonaisuudessaan. Ei, nyt mä joudun pyytämään sua pysäyttämään, koska nyt me ollaan siirtymässä ongelmapuheeseen tavallaan se, että mä en ole mikään moraalin kartano ja mä tiedän nämä aistiyliherkkyysasiat, nämä on osa tätä peliä. Ja se, että sä tuot ne esille, se on hyvä juttu, mutta mun mielestä se on semmoinen asia, mikä kuuluu tähän projektiin. Että just niin kuin sä sanoit, että niin kuin huoneen seinän maalaus, niin tähän projektin alle kuuluu se sopivat vaatteet. Niin kuuluu. Sopivat vaatteet, ja onko sulla nyt tällä hetkellä mielessä joku tietty paita, tietyt housut? On. Muistan, että mulla on takakontissa semmoinen kassi, missä on vaatteet. Onko siinä joku tietty merkki siinä paidassa tai tavallaan, että osaatko sä yksilöidä sitä tiettyä vaatetta, mikä nyt olisi niinku hyvä? Siellä on monta löysää hupparia, jotka on valmiiksi likaisia, niin joo. Ne voi laittaa. Joo. Laita siihen, tiedätkö, tavallaan justiinsa, että lähdetään nyt, tiedätkö, ihan niin kuin siitä pienimmästä tasosta. Että lähdetään nyt siitä tasosta, että sä tiedät, mistä sä löydät ne vaatteet. Sitten kun se hetki tulee, kun sä teet tän. Sitten on 2 laatikkoa lakanoita, mitkä pitäisi niinku käydä läpi, että mitkä on sopivia niinku mihinkin sänkyyn. Ja minä olen käynyt siis tosi monta kertaa sen läpi, mutta sitten se on jäänyt kesken. Minä en ole ikinä vienyt niitä paikalle. Ja sitten nyt se on taas, siellä on harmaita 120, harmaita 140, harmaita 160 siihen. Minä olen lajitellut ne ja sitten ne on taas mennyt siihen samaan myttyyn, niin ne pitäisi käydä läpi. Joo. Mikä viime kerralla, mistä se jäi viime kerralla kiinni? Taisi käydä silleen, että me olin lajitellut ne siihen sohvalle, mutta sitten tuli ilta ja me tarvittiin sohvaa ja sitten ne vaan viskattiin sinne ja me ajattelin, että joo, me teen tosta joskus uudelleen. Okei, niin että tavallaan elämä tuli tielle niin sanotusti, että sä et ne siihen sohvalle ja että sun piti miten sä nyt tällä kertaa teet sen, että tätä tilannetta ei tule enää? Mie kirjoitan tänne, että mie vien ne niin kuin lakanat paikalle niin kuin omille paikoille niin kuin siinä heti. Ja mie myös tein silleen viimeksi, kun mie sain sieltä yhden, kun mikä menossa meidän asuntovaunuun, niin mie laitoin sen pakastepussiin ja mie kirjoitin siihen, että 120 siihen pakastepussiin. Ymmärrätkö mä oikein, että sit sä sait sen niin kuin, tavallaan hoidettua sit, kun sä laitoit sen? Siis yhden lakanan sain omalle paikalleen silloin, mutta siis vielä ne on siinä 2 laatikkoa niitä. Joo, no mutta sä sait yhden lakanan paikoilles. Se on paljon parempi kuin ei yhtäkään lakanaa. Ja kuten sä huomaat, niin tässähän on näitä tavallaan, että sä voit ottaa siitä sun analyysi, tavallaan siitä sun taipumuksesta tähän niin kuin analysointiin, niin sä voit ottaa siitä voimavaraan. Tiedätkö tavallaan, että jos sulle tulee semmonen juttu, niin sä vaan kirjoitat sen ylös, koska sitten tavallaan, niin kuin, että suhtaudut niihin asioihin semmosella, miten mä sanoisin, kunnioituksella. Koska niin kuin, esimerkiksi noi vaatteet, niin kuin ne sopivat vaatteet maalaamista varten, siis nehän on ihan oleellinen osa sen projektin onnistumisen kannalta. Niin kuin sillä lailla olla niin kuin, näin ei sopi sanoa, mutta tai tällainen kieltomuodossa, mutta tiedätkö tavallaan, että ois vaan sillain, että ei väärä, niin kuin tiedätkö tavallaan, että sit tiedätkö kun monesti käy sillain, että sit sitä alkaa sitä sopivien vaatteiden tarvetta ehkä niin kuin häpeilemään tai sillain, niin sit sä vaan niin kuin sä et halua käsitellä koko asiaa, sit se jää vähän niin kuin taka-alalle. Se niin kuin,
Vaikka tässä kohtaa, kun sä oot tehnyt tosi hyvin, sä oot kirjoittanut ylös, että millaiset vaatteet sä tarvit ja mistä ne vaatteet löytyy. Ja ne on oleellinen osa tätä koko maalausprojektia. Ok. Seinänmaalaus, niiden lakanoiden laittaminen oikeisiin paikkoihin, tuleeko siellä muut? Kenkien läpikäyminen. Mulla esimerkiksi taaperolla on 3 kumisaappaat, taitaa olla samankokoisetkin, niin se ei tarvitse 3. Okei. Okay. Sitten eteisen kaapista pitäisi katsoa noi hanskat ja pipot pois. Joo. Nämä on tosi pieniä, mutta sitten kun ne on mielessä, niin sitten niistä tulee semmoinen pallo. Mm-hmm. Ne ei irtaannu sieltä ja sitten minä vaan niin katon lamaantuneena kaikkea. Että toikin pitäisi tehdä. Mä päden tässä kohtaa ihan sillä snadisti, koska tavallaan toi on ehkä siis semmonen juttu, että okei, jollekin toiselle kuvitteelliselle ihmiselle tuolla se voi olla helppo projekti, että sen kun vaan otat ja teet. Mutta tiedätkö tavallaan, että mä en tiedä huomaat sä itse, mutta sä oot sillain, että sä vähän vertaat itteesi johonkin ideaaliin. Että eihän se ole mikään iso juttu sen kun vaan tekee, mutta sit se on kumminkin vaikeeta. Eli tavallaan, että sä tavallaan lisäät sitä häpeetä siihen, että kun kumminkin, jos se menee tällä lailla, että joku asian tekeminen, niin se, että sä liität siihen häpeetä tai pelkoa tai sillä niin okei, kyllähän se pelko, mikä ilmeisesti sulla toimii, niin sehän on hyvä driveri. Mutta että sä liität lisää negatiivisia asioita negatiiviseen juttuun, niin se ei sitä projektia vie eteenpäin. Mä kannustan sua pohtimaan, että ok, naapurin Liisa varmaan hoitaa ton pipogaten nyt kondikseen 30 minuutissa ehkä, mutta tavallaan, että sä nyt oot ja tavallaan sulla nyt menee sen kanssa ehkä enemmän aikaa. Ja se nyt vaan menee näin, eikä tavallaan kaikilla meillä on omat vahvuutemme ja haasteemme, että totta. Siellä nyt oli seinän maalaaminen, lakanoiden laittaminen, sitten se tavallaan, sanotaanko, osien vaatteiden talviteloille laittaminen, eli pipo pois ja kaikki hanskat pois ja ilmeisesti vähän niitä kumisaappaita. Se oli se oma projekti erikseen. Onko sulla nyt siellä jotain muuta mielessä? Vakkarissa on yksi seinä, mistä on puoliksi otettu tapetit, niin pitäisiköhän ne ottaa loppuun? Joo. Joo. Makkarissa tapettia. Oliko muuta? Kyllähän niitä varmasti tässä mieleen tulee. Täällä on varmaan edellisetkin. Siis meillä on siis silleen, just se sanoit, että mun on ihan turha odottaa sitä. Siis oikeasti kaikki, mitä sä oot sanonut, on totta. Ja mä oon tosi hämmentynyt siitä, että niin vähässä ajassa voi tehdä semmoisia päätelmiä, jotka on oikeasti totta. Koska siis mun mieshän sanoo mulle, että minä on kaikki tai ei mitään tyyppi. Että se näkee ihan kaikessa. Se on että minä teen kaiken tai en mitään. Ja sitten se, mikä mua tosi paljon myös
kun just siinä, että kun me kuvittelen todella olevan joku muu, niin sitten se täydellisyyden havittelu on niin suurta, että me en uskalla tehdä mitään, koska mun mielestä se tulee kuitenkin paskaa. Että me pelkään sitä epäonnistumista niin paljon, että me en saa tehtyä niin kuin mitään. Että me pelkään, että se maalaaminen menee kuitenkin pilalle, että me aiheutan sinne joku rannuvittu. Että se todellakin se... Ja sitten se, että minä niinku kuvittelen, että minä olen joku ideaali-ihminen, mitä minä kuvittelen. Minä kuvittelen, että minä muutun, sitten kun me kotiin, niin minä muutun siksi ideaali-ihmiseksi. Että minä niinku pitäisi just hyväksyä se, että nämä on mun niitä, minkä kanssa minä taistelen. Että minä itsekin olen ADHD-vertais ton koulutuksen käynyt ja ton kokemusasiantuntijakoulun. Niin se vielä tekee tästä pahempaa, koska me itse käyn niitä juttuja läpi muiden ihmisten kanssa, mitä taistelen. Et mulla on kaikki ne avaimet, mutta sitten minä en käytä niitä. Niin, kyllähän ne omat lääkkeet maistuu aika pahalta. Niin. Mä joudun sen valitettavasti sulle myös itse myöntämään, että tiedän tunteen. Niin kuin, mutta se on välillä hyvä kokeilla, miltä ne omat lääkkeet tuntuu, tiedätkö? Niin kuin. Niin on, ja siksi minä halusin lähteä tähän ja halusin nyt vasta tässä kertoa tuon mun oman taustan tästä. Ja haluan todellakin niin kuin panostaa tähän ja just käyttää näitä työkaluja, mitä me täältä löydetään. Ja joo, hyvä tästä tulee. Mä uskon suhun, ei sitä varmaan niin kuin, sanotaan näin, että kyllähän tässä matkassa varmasti on, lähdetään niin, että tiedätkö tavallaan, että pyritään ainakin osaa. Tai tiedätkö tavallaan, että en mä pyydä sua, tiedätkö, että nyt viikon sisällä hoidat nämä kaikki kuntoon, mitä olet niinku laittanut sinne ylös, vaan tiedätkö tavallaan, että tutustut ehkä vähän siihen mekanismiin, että miten jos se otetaan vaikka sitten lakanoiden laittaminen, tai sä voit valita, mikä sulle tuntuu parhaimmalta, mutta niin kuin se, että niin, että tiedätkö tavallaan, että tuot niitä asioita, mitkä sulle on selkeästi sun hyvinvointiin, että tavallaan, että tuot sen sun niin kuin oman hyvinvoinnin kannalta tärkeitä asioita siihen niin kuin samalle viivalle ainakin niin kuin ne asiat, mitä sä teet muille ihmisille. Ja just musta on tosi tärkeetä ja toi on musta tosi hyvä, että sä niin kun tunnistat itsessä just sen just noi tietyt niin kun sen tavallaan oman idealismin ja sen oman perfektionismin ja oman kaiken, koska tiedätkö, että ne ei ole missään sun takaraivos, koska niin kauan kun ne on just tavallaan siellä jossain, missä sä et niin kun näe niitä, niin silloin niillä on enemmän valtaa. Et nyt kun sä tunnistat sen, että okei, mä oon vähän perfektionisti, mä vähän ahdistaa se, että toi seinänmaalaus, koska mä pelkään, että siitä ei tule niin hyvää, kun se voisi olla jossain. Et sit vaan niin kun, että onhan siinä se siis totta kai siinä on se mahdollisuus, että se on sit niin kun ihan paskaa. Ja tiedätkö että onko se niin kuin sanotaan näin, että onko se niin kuin, mikä sun oma fiilis on siitä, että onko se niin kuin se paskasti maalattu seinä, niin kuin, onko se oikeasti huonompi kuin se puoliksi maalattu seinä? Ja sitten meillä on vähän semmoinen huono, tai siis meillä on tosi hyvä semmoinen toisiamme täydentävä parisuhde, mutta siinä on semmoinen huono juttu, mikä on tässä 3 vuodessa
tullut, että mie aloitan jonkun asian, mutta se pelko siitä epäonnistumista tulee liian suureksi, että me pyydän jatkamaan. Ja sehän jatkaa. Sehän tekee ne loppuun. Esimerkiksi toi seinämaalausprojekti, niin siellä mitä niitä on niitä valmiita seiniä, niin sehän on maalannut ne loppuun, koska minä en uskaltanut maalata ne loppuun, koska musta tuntuu, että me pilaan sen. Niin se on mun mielestä, se on niinku, joo se on dynamiikkaa, mutta mun mielestä se on huono dynamiikka, mistä pitäisi oppia pois, että minä pääsen itse eteenpäin, että ei saa tehdä niitä asioita loppuun. No, mutta jos nyt, mä sanon tässä kohtaa, meillä voitaisiin tuossa 15 minuutin päästä vähän lopetella ja voidaan puida tätä asiaa sit seuraavalla kerralla, jos se sopii. Mutta mä kysyn nyt tässä kohtaa näin, että jos nyt kuvitellaan, että tää sun mies olisi nyt tässä tapaamisessa meidän kanssa. Ja jos puhuttaisiin tästä teidän niinku dynamiikasta, että sä aloitat ja se lopettaa, niin mitä sä uskot, että mitä mieltä se olisi sitten? No se sanoisi, että se on ihan ok. Joo. No onko se ok vai eikö se ole? No on se ok sille, että asiat tulee loppuun, mutta sitten taas, että se minun ongelma ei parane. Mikä se ongelma sun mielestä? Se minun usko siitä, että kaikki mitä me teen, niin on paskaa. Ja se loppuu. Että kun sen takia minä niin lopetan ne asiat kesken, koska minusta tuntuu, että minä vaan pilaan ne asiat. Joo, kyllä mä kuulen sua siitä, että toi tavallaan, että sulla on tommonen aika kovat vaatimukset ittees kohtaan, just toi perfektionismi ja toi. Mut se tavallaan, mikä mua ehkä niin kuin, että sä, tai siis se mikä mua niin kuin, koska musta kuulostaa aika normaalilta. Tiedätkö, normaalit parisuhteet, tiedätkö, että tehdään yhdessä asioita ja sitten toinen on hyvä aloittaa ja toinen on hyvä lopettaa ja hommat toimii, tiedätkö, että asiat saadaan aikaiseksi ja tavallaan, että niin kuin mä vaan niin kuin haluan kysyä, että okei, ja mä en niin kuin, joo mä ymmärrän, että sun tavallaan minäpystyvyyden kannalta olisi niin kuin hyvä, jos sä ottaisit jotain projekteja ja hoitasit ne alusta loppuun, ok? Mut eikö tavallaan, että onko tässä jotain muuta? Onko tässä niin kuin, koska se mitä mulle jotenkin piirtyy semmoinen kuva, että on taas semmoista idealismia, tiedäksä, että joku täydellinen versio susta olisi tämmönen kaikkivoipa, joka vaan hoitaisi kaikkea, tarvitsisi koskaan apua keltään. Ja mikä on vähän samankuuloinen kuin se kun sä sanoit, että sun pitää jotenkin lunastaa se sun, tiedätkö, tästä nyt niinku tavallaan, että olla sen sun saadun avun arvoinen. Et sä jotenkin niin kuin, tiedätkö, siis mun mielestä sun olisi, niin tätä on ihan mun mielestä tärkeet pohtia, että mistä tää, niin, tai siis tavallaan just tätä juttua, että jotenkin se sun, jotenkin sen niin kuin avun saajana oleminen on sulle jotenkin, kuulostaa siltä, että se on sulle vähän vaikeet. On joo. Joo. Ja tätä on tärkeää käsitellä yhtenä asiana. Mä kannustan sua tavallaan, kannustan tätä sillä lailla, että laitat sen johonkin takaraivoon ja annat sen, tiedätkö sä, yöllä vaikka muhiin ja vähän sillä lailla, vaikka jos käyt jossain kävelyllä ja näin. Ja me voidaan ottaa se niin kuin omaksi projektikseen tuossa myöhemminkin, mutta ehkä tavallaan mun mielestä nyt olisi sun
tämänkin asian kannalta tärkeetä, että nyt laitat, kun sä oot laittanut näitä juttuja ylös, ja mitä ne näitä tavallaan asioiden aikaansaaminen tarvitsee, niin nyt sä otat sen kalenterin ja laitat sinne jonkun niistä projekteista, minkä sä oot laittanut siihen keltaiseen listaan. Joo. Minä laitoin tälle illalle noin kengät, koska se on niin helppo, koska ne on siinä ja sitten mulla on kaikki lapset kotona. Niin. Mitä se projekti vaatii tavallaan? Me mennään lasten kanssa yhdessä siihen eteiseen ja katsotaan siitä, mitkä on sopivat kengät ja mitkä pois. Mä tein sen yhdelle lapselle jo, mutta sitten on vielä niitä muita, niin kuin esimerkiksi toi Taapero tai leikki-ikäinen ja sitten toinen teini. Niin kävellään siihen yhdessä ja katsotaan. Laitatko sä tonkin siihen, siihen sun tavallaan keltaiseen listaan, että tää vaatii sen, että sä kokoot ne lapset siihen niin kun... Joo, ei niitä ole kuin 2 onneksi nyt tällä hetkellä, ketkä tarvitaan tähän. Niin. Joo. Onko teillä jotain perheen WhatsApp-ryhmää tai semmoista? Ei siinä meidän WhatsApp-ryhmässä ei ole se 4-vuotias ja sen tarvii ja sitten voin laittaa sille viestiä sille pojalle, että tehdään tänään tämä. Ja sitten omat kengät tietysti siitä pitää kanssa käydä, koska siis meidän eteinen on niin täynnä kenkiä, että siis ei siinä mahdu kulkea sisälle ja sitten kun eihän me käytetä arjessa kuin muutamia. Niin. No, meillä nyt on tässä hetki aikaa, niin haluatko laittaa nyt sen viestin sille lapselle? En me voi, kun mulla on tuo puhelin tossa. Niin. No voidaanko me sopia sit sillä lailla, mihin aikaan sä aloitat sen projektin? Kello 21. 21. Joo, me vaan sovitan ne Taaperon kengät ja se menee nukkuun ja sitten me katsotaan sen teinin kanssa loput. Voitko sä laittaa mulle Threadsissä viestiä, kun tää projekti on hoidettu? Joo. Joo. Siinä kohtaa, kun kaikki kengät on, niin ei sun tarvitse kuvaa nyt laittaa, mä uskon sun sanaan, niin laitat mulle viestiä, että näin on nyt, tämä asia on nyt tehty, niin mä voin laittaa sulle vaikka viestiä, että mitä sä voit sit sen jälkeen, miten sen jälkeen vois mahdollisesti edetä. Mutta sovitaanko tässä välissä nyt toinen aika? Joo.